Heippa! Heippa! Yritetäänpäs tässä nyt tehdä tämmöistä ostosten esittelyvideoa. Joo. Käytiin tuolla kaupassa ja nyt on muovikassit täynnä tavaraa, että ei ole moneen päivään käyty kaupassa, niin nyt on muutama kassillinen tässä. Kyllä. Niin, aletaanko Joo, käymään läpi? aletaan käymään. Mitä täältä löytyy. Täällä on sitten ihan kaikkea, mitä tässä hetkessä nyt tuntuu siltä, että haluaa syödä ja kaikki ei nyt tällä hetkellä maistu, niin pitää ottaa sitä, mikä maistuu. Niin, kyllä. Siinä olisi ihan ensin. Tässä on tällainen kukkakaali ja nämähän taitaa olla parhaimmillaan, kun siellä näytti olevan kaupassa aika paljon näitä. Joo. Kukkakaali on tosi hyvää, että sitä ihan vaikka vaan vähän suolavedessä keittää ja sitten laittaa voita päälle, niin se menee ihan hyvin välipalaan. Niin. No sitten on toinen tämmöinen kaali. Tää on varhaiskaali. Varhaiskaali on kans nyt parhaimmillaan. Ja kyllä. tästä sitten jotain taiotaan jossain kohtaa. Kyllä. Mitä sitten lienee. No sitten täällä on joku tällainen. No niin, ostettiin pussi perunoita. Nämä on nyt vähän tällaisia erilaisia perunoita. Nämä on tällaisia merisuolalla maustettuja perunoita. Joo, mulla on aikanaan joskus yksi ystävä kerran teki ruuan ja ihan grillattiin vähän makkaraa ja oli salaattia ja oli jotain lihaa ja sellaista. Ja sitten se toi kulhollisen sipsejä pöytään ja sanoi, tässä on meidän perunat. Ja mä olin vähän ensin ihmeissäni, että jaha. Mutta sitten kun siinä syötiin ja aina napsasi tuollaisen perunalastun suuhun, niin oikeasti sehän toimi. Se oli mun mielestä hyvä idea ja silleen, jos haluaa nopeasti jotain pientä suolasta, niin kokeilkaa. Kannattaa kokeilla. Se oli mun mielestä aika yllättävä, mutta hyvä juttu. Kyllä. No sitten meillä on täällä porsan kyljyksiä, on tammisen kyljyksiä ja kyljykset on kyllä sellaista herkkua, että näitä valmistellaan nyt sitten. Tässä täytyy varmaan aika pian toimia, eli on 11. päivämäärä, niin tässä on nyt tänään tai huomenna viimeistään sitten tehtävänä. Joo, ja nämä tammisen kyljykset on kyllä todella hyviä. Me ollaan tykätty näistä. Joo, ollut monta kertaa noin. Kyllä. Ja kurkkua. Kurkkua pitää olla. No sitten tää on ihan mielettömän kiva kahvileipä, että vähän kastaa korppua kahvia tai teehenkin se käy. Niin on. Ja nämä leipomon korput on niin kuin mun mielestä hyviä. Joo, ja mä edelleen opettelen niitä. Joo, se ei ole kaikille ihan tuttua hommaa. Ei, kyllä. Sitten tällainen paesaanoleipä, ollaan aikaisemminkin ostettu tätä leipää. Ja tää on sellainen, niin kuin sanotaan näin, kertakäyttöleipä, että kun tää viipaloidaan ja pistetään pöytään, niin sitten kun noustaan pöydästä, niin ei ole leipää enää olemassa. Joo, ja tää oli justiin paistettu, se oli ihan lämmin kun otettiin. Joo, kyllä. Näin kiva ottaa se, kun se oli ihan lämpöinen. No sitten on tummaa viinirypälettä, näin nyt kauhean tummia on tällä kertaa, mutta tää on tätä punaisempaa versioa nyt sitten. Kyllä. Ja sitten no tomaattia. Tää on sellainen todella hyvä. Joo. Sitten otettiin yksikyntisiä valkosipuleita. Tää on aina kiva, voi tuon yhden sipulin kuorasta ja laittaa, ei tarvitse montaa kynttä sitten kuoria. Niin noi on ollut kyllä hyvän makuisia. Ei ole pitkäkyntisiä. Joo. Sitten on
Sitten tällaista kermaviilidippiä, sweet chili. Joo. Ja ehkä sitten, tuossa on toi perunan kuva, niin ehkä sitten kokeillaan noiden perunoiden kanssa sitten maistella. Sopii moneen muuhunkin. Joo, kyllä. Näillä mennään. Sitten ihan tollaiseksi näin sanotusti välipala, iltapala, suolapala, ihan mikä vaan, niin tällaisia chicken nuggetteja tonne pakkaseen, että jos joskus tulee halutarve, semmonen nopea suolainen, niin nämä on ihan kivan makuisia ollut. Tässä on nyt tällainen jättipussi, tuolla oli Prismassa tarjouksessa irtokarkit, niin sanoin tuolle miehelle, että nyt olen ansainnut ison pussillisen karkkia ja siinä se nyt on. Se pussi. No sitten. Jauhelihaa, naudan jauhelihaa ja nyt otettiin tällä kertaa tällainen 700 gramman, että yleensä aina ostetaan se 400 grammaa, mutta että tehdään sitten sellaista ruokaa tästä, että riittää sitten siitä, mitä me tehdään. Joo. No sitten nämä paraguayot, niin nämä on nyt kyllä tässä kohtaa, nämä on ihan, tämä on niin kuin lattapersikka nimeltään ja nämä on ihan oikeasti todella hyviä nyt just, että nämä menee sitten aika äkkiä ohikin, että niin kannattaa kokeilla, jos ette ole koskaan maistanut, niin kokeile, ettei ne ole ihan kivenkovia, niin on kyllä ihan oikeasti hyviä. Ja kyllä. Just pieni välipala, niin ai. No, tässä on sitten niiden viinirypäleiden kanssa nyt sitten tällaista presidentti valkohomejuustoa. Joo. Nyt on herkuttelun aika. Nyt on herkuttelun aika, joo. Se on parasta. Sitten on omenamehua aamupala pöytään. Joo. Sitten on 1 kappale maitoa, pari litraa, joo. Tuolla on toinen. Oli otettua. Sitten on hyvä suomalainen tuo juustoraaste, niin johonkin ehkä tätäkin tarvii. Niin kyllä. Se on lihaliemikuutioita. Sitten on tällaisia Estrellan Honey Salt Cashew Mix. Niin täällä on hunajaa ja vähän suolaa, niin cashew-pähkinöitä, niin sweet and salty, niin se on sellainen kompo, mistä mä tykkään, että on vähän makean suolaisen yhdistelmää, niin kokeillaanpas näitä. Nämäkin on ehkä sellaisia vähän, eikö pähkinät ole yleensä aika Nämä on ravintorikkaita, kyllä nämä on. Energiaa löytyy myös. Joo. Ja tämä on tämä meidän vakiotuote, tämä makea sipuli. Ja tätä menee kyllä sitten se, niin kuin ollaan sanottu, niin ruoanlaitto alkaa aina sillä sipulin kuorimisella suurin piirtein. Melkein aina, joo. No sitten ihan valion aitoa raejuustoa. Tämä on oikein sitä kunnon hyvää raejuustoa, niin nyt tarvii vähän proteiiniakin sitten runsaammin, niin otetaan vähän raejuustoa. Kyllä. No sittenhän on voita. Se on se voi aina, mikä on hyvä. Sitten kaurahiutaleita, täysjyvä kaurahiutaleita ja ostettiin nyt tämmönen, missä on myös lesettä seassa, niin on niin kuin vielä vähän ravintorikkaampaa ja eikös toi leseet ole semmonen lempeä ravintoaine, joka niin sitten
tonne vattalle tekee hyvää ja saa enemmän sitten sitä viljatuotetta sitten siinä kaurapuuron mukana. Kyllä. Ne oli hyvä ostos. No sitten, mikä meillä on täällä tämmönen ihana Herkkulaatikko. Eli tällaisia puutarhavadelmia ja onko tässä nyt sitten, mitäs tässä on kiloja? Olisi tämä niin kuin 1,6 kiloa näyttää olevan. Joo. Ja on mielettömän isoja ja komeita ja hyviä. Mäkin voisin ottaa. Että. Mm. En mä tiedä, raskiiko noita edes pakastaa, että jos vaan söis. Jos vaan söis. Tuoreeltaan ne, niin Joo. nytkin, ai että miten hyvän makuinen. Oli kyllä hyvä. No sitten me ollaan niin kovasti tehty kaikkea vatkaushommaa, että meillä sanoi vatkain työsopimuksen irti, jotenka nyt oli tuolla Prismassa noi omistajapäivät, niin sai 15% vielä alennusta sieltä, niin meidän matkaa lähti nyt tällainen Bossin Powerful. Tässä on 850 wattia tehoa, eli edellisessä oli 250, että eiköhän tällä nyt sitten saa vatkattua aika paljon lujempaa ja enemmän, ja tulisiko vaahdotkin vähän nopeammin. Kyllä sitten, se voi olla, että vanha kone vähän rupesi rahisemaan ja sitten rupesi jotain sellaista outoa harmaata savua. Ja hajua ja kipinää ja kaikki, niin mä sanoin, että mä en enää vatkaa sillä, että tulee muuten ilmanen permanentti, että en halua sellaista. Jees, niin tämmönen lähti nyt meidän matkaa. 2 vuoden takuullahan tää on. Niin katsotaan minkälainen laite se on. Mä en muista kenen videot me ollaan katsottu. Niin se oli tällainen musta laite. Niin äärettömän hiljainen oli se. Mä en muista oliko mummolla kanava vai kellä oli, mutta oli musta vatkain ja niin hiljainen ääni siinä, että toivotaan, että se on tämä laite. Kyllä. Mutta tässä oli nyt tämmöiset ostokset tällä kertaa ja näillä lähdetään etsimään nyt voimia ja nyt on syötävä sitä just mitä tekee mieli. Ja katsotaan miten nämä voimat tästä pikkuhiljaa palautuu, niin josko sitten videoitakin tulisi sitten vähän tiuhempaa. Mutta kiitos tästä ja mukavaa maanantaipäivää ja ei muuta kuin seuraavaan videoon sitten.